Morjens, morjens. Proffa on tehnyt kovasti töitä viime aikoina. Me laitetaan käyntiin yksi uusi videosarja, joka alkaa ensi viikolla. Me ollaan selvitetty, että mitkä kasinot on Suomen suosituimpia. Ja tää ei tosiaan perustu mihinkään mututuntumaan tai arvailuun, vaan me ollaan tutkittu asiaa ja kerätty vähän dataa Googlesta. Me laitettiin kasinot parhausjärjestyksen sen mukaan, että miten paljon Google-hakuja tietyt kasinot on saanut per kuukausi. Me ruvetaan julkaisemaan viikoittain videoita, joissa kerrotaan, kuinka paljon Google-hakuja kasino on saanut kuukaudessa. Ja sitten tietysti testataan se kasino, miten hyvin siellä asiat sitten sujuu ja miksi ihmiset tykkää niistä. Pistää vaan omakin veikkaus tuonne alle, että mikä on Suomen suosituin kasino. Tätä voi kirjoittaa kommentteja ja tuu ensi viikolla sitten selvittämään, että mikä on Suomen top 10 kasino. Nähdään siellä. Moro moro!